Revive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. Hard contract here. Enemy dropping into the AO. Roll with the map. Enemy in the area. Kalau kak saya, dia ni kakin. Six down. Five feet up. Sieltä tuli last word chatia, ei ollut mitään tyytyä, se oli kaveri sen. Your squad mate is redeploying. Well done. Hostile counter UAV overhead. All bounty targets are down. Well done. Hostile UAV in the sector. Tossa, tossa. Moving high over. Copy that. UAV on station. Rakki. Flashi tuli. Downy, downy, downy. The enemy locks us out of their network. You missed again. You can win this. Right, right. Sama. Tässä oli tää tästä alas. Täys crack. Tappeli muitakin vastaan. Eikä edes kauppaa. Mistä löyti, löyti, löyti. Löyti alo. Okei. No mä otan tästä näin. Mä voin ihan hyvin luuttaa, että jos mä löytäis se. Mä voisin mennä toiselle laidalle ostaa. Tässä kaikki molemmat. Yksi downi, yksi downi. Toinen on maan tasossa. Toinen on maan tasossa. Tuolla, tällä puolella. Vihreässä merkissä aika tarkalleen. Kaasu lähtee tästä seuraavaksi liikkeelle. Kauppa oli tuossa lähellä. No. Mä yritin luuttaa taas näin. Tos. Toi on paskoja ampuu. Toinen on ikkunassa, toinen on ovella. Melo etu, melo etu. Juu, juu, juu. Took a round. Niin kuolin. You're losing round. Advise you move to the safe zone now. Tuolla. Täys crackin. Hyvä. Oh. Tuolla. Vai onko tähätä? Joo, se on downissa siellä myös. Lataan, heittaan. Primary objective complete. Good work out there. Nice.